Kylvösyvyys säädetään vannaskelkkakohtaisesti. Etupyörän korkeusasemaa muuttamalla siirtämällä rajoitinpalan T-kahvan paikkaa. Muista tehdä säätö jokaiselle vannaskelkalle. Ja käytä kaikissa vannaskelkoissa samaa säätöasetusta. Tarkista kylvösyvyys aina pienen ajon jälkeen. Vannaspainetta voit muuttaa näytön keskellä olevalla plus- ja miinusnäppäimillä. Punainen palkki liikkuu kuvaajalla. Mitä suurempi vannaspaine näytetään, punainen palkki siirtyy kauemmas oikealle. Jos vannaspainetta pienennetään, punainen palkki liikkuu vasemmalle. Keltamusta kuvaaja kuvaa koneen korkeusasemaa ja kun konetta lasketaan, kone laskee aina punaiseen palkkiin asti. Käytössäsi on 3 kylvöprofiilia. Voit vaihtaa käytössä olevaa profiilia kesken ajon. Kullekin profiilille on määritetty lannoitemäärä, siemenmäärä, mahdollisesti piensiemenen määrä sekä painatusarvo. Painatusarvo tarkoittaa vannaspainetta. Mikäli haluat muuttaa vannaspainetta muuttamalla kylvöprofiilia, muista, että vannaspainetta lisätessä, kun traktorin hydrauliikka on uivassa asennossa, kone pääsee menemään automaattisesti alaspäin ja vannaspaine lisääntyy. Kun haluat keventää vannaspainetta, valitse toinen kylvöprofiili ja nosta konetta hieman. Mikäli traktorin nostohydrauliikka on suljetussa asennossa, vannaspaine ei lisäänny, vaikka vaihdat kylvöprofiilia. Silloin sinun täytyy painaa konetta alaspäin hydrauliikalla. Kun konetta nostetaan, keltainen palkki siirtyy. Kylvö lakkaa siinä kohdassa, kun keltainen palkki häviää näkymistä. Silloin syöttömoottorit pysähtyvät. Kun konetta lasketaan alaspäin, kylvömoottorit alkavat pyöriä kohdassa, jolloin keltainen palkki tulee näkyviin.